Miltä tuntuu olla finaalissa lauantaina? Uskomattomalta tuntuu. Se oli niin meidän tällainen suurin tavoite. Tavoite on ollut koko ajan. Ja nyt se on saavutettu. Ja ihan sanottavia ollaan, että ei tässä ole niinku mitään järkeä. Meni niin lähelle. Jännitti todellakin kyllä. Siinä oli tosiaan ne kaksi paikkaa enää jäljellä. Ja mä tiesin, että Kontsilta menee aivan varmasti finaaliin. Että siellä on niin periaatteessa yksi paikka. Sitten sieltä vaan huudettiin meidän nimi jostakin. Oli aika hieno. Se vaan riippuu. Siis lavalla jännittekö? Ei, lavalla se lähtee pois. Lavalla se ei jännitä, mutta sitten kaikilla muualla jännittää paljon enemmän. Jännitti itse asiassa lopussa se kapuloiden heittäminenkin enemmän kuin itse lavalla. Miltä tuntui, kun koulukaverit ovat yhtäkkiä siellä? Ai että, se oli aivan huikeet. Se oli aivan uskomaton. Ei ollut mitään hajoa, se tuli aivan yllätyksenä se systeemi.